No niin, ihmiset, morjesta ja hyvää tiistaita tosiaan. Ja mä ajattelin, että nyt olisi sopiva hetki varmaan hoitaa näitä minun kärpäsloukkujani ja muita lihansuojakasveja tässä näin. Ja antaa vähän ruokaa heille. Taitavat olla nälkäisiä, saavat kasvuenergiaa tosiaan. Eli ensin näitä kuolleita loukkuja pois, mikä on ihan normaalia. Uutta tulee tilalle. En tiedä, pitäisikö tätä pusikkoa vähän tästä hävittää, mut. Ihan kiitettävästi on näitä menehtyneitä vanhoja loukkuja tässä näin, niin mä koitan pihdeillä ottaa tosiaan pois niitä tosta noin ja jonkun verran. Tulee sit sitä kasvutilaa tänne. Ja sitten annan ruokaa ja todennäköisesti käyn myös tuolle kannukasville niin antamaan myös ja tötterölehdille kanssa. Et ihan tämmönen kasvien hoitamista tässä näin nyt sitten jo. Mä en tiedä millaisia kameraa näkyy, mä tarvitsin epäironisesti kuvaaja itselleni tänne. Mikä kuvaisi näitä mun touhuja, niin. Vähän on vlogipainotteista nyt ollut tää sisältö. Mutta ei kai siinä sitten, että tehdään erityisempiä videoita sitten, kun sieltä tuntuu tosiaan, niin. Tulee sitten hyvän näköistä. Mä vähän suunnittelinkin itse asiassa tänään tuossa yhtä semmoista hauskaa videota, että katsotaan koska sitten toteutellaan sitä. Toivottavasti siihen kameraan nyt näkyy edes jotain täältä osaan näköjään puhuakin. Loukkurintamalta. Kahvia on juotu tänään aika kiitettävät määrät. Että onko meistä 7 kuppia nyt jo vetänyt? Ei hyvää päivää. Näin ikään saadaan näitä menehtyneitä loukkuja sitten pois täältä siivottua. Hyvin sitten tilaa uusille. Vähän tämä toinen, häntä Saijaksi kutsun, niin vähän ränsistymistä on havaittavissa, mutta hänellä on poikanen, mikä on hyvinvoiva tossa noin ja täällä päin on hyvin näitä loukkuja. Nonni. Menee nyt loukut kiinni täällä. Yritän ottaa pois tuota omasta oman loukun suusta tuota yhtä, mutta epäonnistuin siinä nyt sitten toistaiseksi. Kun joskus kärpäsloukkuja kasvattaa loukkuja niin kuin loukkujensa päälle omiensa. Mutta tuo loukku aukeaa, mutta ei tämmönen ylimääräinen liikuttelu niin kuin ole hyvästä näille kärpäsloukkuille. Mä en nyt tosiaankaan tiedä, että näkyykö sinne videostille nyt yhtään tätä, mitä mä teen täällä.
Tänään on siivottu akvaarioita ja hoidettu lisää näitä mun kasveja, niin kun on ollut tosiaan vähän pojas, niin paljon hoidettavaa. Alkaa näyttää hyvältä. Nälkäisiä taitavat olla ja saa vähän kasvuenergiaa sitten tästä, kun yritän nyt tohon pari loukkuun pistää sitten vähän muonaa. Katsotaan näkyykö se Vähän huonosti näkyy kameraa, mutta kyllä se jotain nyt näkyy. Pistetään. Mä tosiaan käytän tässä kalan pakasteruokaa. Eli kyseessä on sitten hyönteisiä. Katsotaanpa, jos saatais tämä toinen loukku täältä pois. Noin. Mä itse asiassa yritän myös ottaa kädellä tätäkin loukkua täältä pois. Näytti onnistuvan hyvin. Noin, onnistu. Onnistu, hieno homma. Tuonne pienimpiin. Taas tuohon kanssa. Noi. Sitten tänne tötteröön. Tötterölehti on mukavasti kans kasvanut, ne annetaan hänellekin. Noi, ja sitten lähdetään tonne keittiöön, niin mä annan kevääseen valmistautuvalle kannukasville kanssa. No niin. Täällä ei nyt tällä hetkellä kauheasti näitä kannuja ole, kun on vähän semmoista kevätkiukkua, tai siis talvikiukkua, ei kevätkiukkua, vaan talvikiukkua hänellä ollut, niin on vähän vähäisemmässä nyt nämä kannut tässä, mutta pistetään sinne, missä on. Noi. Että tosiaan nyt kun tämä kevät on tässä tulee, niin alkaa näitä kannujakin sitten tulemaan tänne, mutta muutenhan on hyvinvoiva kannukasvi, tosi iso. Pistetään tänne nyt vähän tätä ruokaa.
Siellä on aika hyvän näköinen kannu, tonne pitäisi saada nyt. Noi, oikein hyvä. No entäs sitten tämä yläkasvusto? Siellä nyt ei vielä ole kannuja kamalasti. Mä luulisin, että se olisi nyt ehkä sit siinä. Katsotaan vielä tuonne sivulle. Tuossa olisi tuommoinen kannu vailla ruokaa, niin tuollakin. Ruokitaan nyt kunnolla, kun mä en ole pitkään aikaa ruokkinut kannukasvia, niin... Sitten tulee yhdellä kanssa. Noi. Näillä tämän energian voimin hänen pitäisi nyt sitten kyetä kasvattamaan paljon uusia kannuja nyt sitten, kun tulee tämä kesä tästä, niin pitäisi onnistua nyt sitten uusin ravintein tämä kannujen kasvatus. Joo, mulla ei nyt sitten tällä kertaa muuta, että tässä nyt ihan kirjaimellisesti nyt vaan tätä kannukasvia hoidettiin ja sitten noita muita lihasyöjä kasveja, että kihokki nyt itse saa kärpäsensä syötyä kunnolla, niin hänelle ei tarvinnut tehdä mitään. Mutta mä nyt toivotan sitten kaikkea hyvää kaikille ja niin edelleen, että hoisin vain lihasyöjä kasvin ja päätin jakaa sen teidän kanssa.